Manuaalinen raportointi rasittaa ketä tahansa, mutta rasitteen voi poistaa. Eikös olisi hienoa päästä eroon Excel- ja PowerPoint-raportoinnista? Miltä kuulostaisi päästä eroon jopa byrokraattisen oloisesta toimintasuunnitelmasta? Kaikki tavoitteesi ja isot toimenpiteet voivat olla äpissä puhelimessasi. Voit katsoa niitä nopeasti silloin, kun sinulle sopii. Ja vihdoinkin ne ovat ajan tasalla. Käytä appia itseäsi varten ja samalla tieto valuu myös muille. Vapautuminen byrokratiasta vähentää stressiä ja tärkeät jutut pysyvät mielessä. Läpinäkyvä mobiilimaailma on tullut jäädäkseen myös johtamiseen.